mitähän näihin nyt sitten sisältyy siihen 29.90, eli siihen kun kuuluu tämä tietyn nopeuksinen nettiyhteys, mutta sisältyykö siihen sitten tämä tietoturva myös? Joo. Siihen eri hinta? Joo, eli tuo 50 megan netti sisältyy siihen, mutta sitten erikseen on myytävänä se tietoturvapaketti. Ja se on alkaen 2,90 yhdelle laitteelle. Siellä on se läppäri, niin siihen sitten, tai jos haluatte myös siihen teidän puhelimelle, niin sitten se on 6,90.